sillä tavalla tietysti nyt puhun tässä asiantuntija näkökulmasta. Kiitoksia siitä, että sain tilaisuuden tulla pitämään tämän puheenvuoron tänne perussuomalaisten seminaariin. Olen tietysti myös tässä toisellakin kantilla mukana tässä hommassa, koska olen perussuomalaisten eduskuntaehdokas Pirkanmaalla ja tuore perussuomalainen tulee huomenna kuukausi täyteen jäsenyyttä. Eli näin mennään. Joskus vinkuu aina noi tutkivat journalistit, että ei ole perussuomalaisilla asiantuntemusta. Toivottavasti joku löytää meidän listojen kautta meidän ihmisiä. Ei siinä mitään perussuomalaisten listoilla on mitään häpeämistä asiantuntijuuden osalta. Tässä muutama semmoinen asia heti kärkeen, jonka mä haluaisin kertoa. Nimenomaan tästä näkökulmasta, kun lähdetään politiikkaan ehdokkaaksi, mistä politiikassa on kysymys. Mä sanoisin mahdollisimman kovalla äänellä, että näin vaalien alla varokaa niitä huutokauppiaita. Nyt pitää tietää muutama tosiasia. Yksi tosiasia on valtion talouden ahdas tilanne, se on ahtaalla. Mutta tosiasia on myöskin pienituloisen aseman heikkous, eriarvoisuus Suomessa, joka on lisääntynyt, ja köyhyys, josta paljon puhutaan, ne on tosiasioita. Nämä asiat, mitä mä tässä tänään teille juttelen, niin nämä liittyy tähän asiaan, että millä tavalla me oikeasti keskitytään siihen, mikä on mahdollista, jos me ajatellaan pienituloisen asemaa ja sen tilanteen parantamista. Ei voi luvata 9 hyvää ja 8 kaunista. Pitää keskittyä johonkin. Ja nyt pienitulosten tilanne on sellainen, että meidän pitäisi ottaa vakavasti huomioon. Se on perussuomalaisten ohjelmassa. Siellä on perusturvakysymykset, omaishoidon korottamisen kysymykset. Ei niitä voida jokaiselle vyöryttää, kertoa jollain kertoimella niitä samoja lisäyksiä, mitä ehkä perusturvaan tulee, niin sinne ansiosidonnaiseen. Ei siihen ole mahdollisuutta. Meidän täytyy pystyä keskittäytymään nyt tähän pienitulosten asiaan. Ja silloin tärkeä seikka siinä on se, että me luodaan näitä mahdollistavia keinoja todella pysyä siellä työpaikassa, niin kuin täällä yrittäjien puheenjohtaja sanoi, millä tavalla me pysytään työelämässä ja päästään työelämään. Me ollaan aika hyviä Suomessa oltu keksimään näitä erilaisia putkia ulos työelämästä. Nyt pitäisi pystyä keksimään niitä putkia takaisin työelämään ja pysyä siellä työelämässä. Ja tämä oli hyvä avaus yrittäjien puheenjohtajalta tänään esimerkiksi siinä asiassa, että millä tavalla pystyy pienyrittäjä työllistämään. Tässä on olemassa semmoisia konsteja ja keinoja, kuten tuossa myöhemmin sitten mennään tarkemmin näihin. Esimerkiksi tämä työpankki-idea ja ajatus, että purettaisiin sitä riskiä, mikä työnantajalle ja pienyrittäjälle tarkoitus ottaa työntekijän. Eli että työsuhde syntyisikin sinne työpankkiin ja sitten sieltä voitaisiin edelleen työllistää ja sijoittaa ihmisiä esimerkiksi pienyritykseen. Mutta mennään tässä eteenpäin ja tosiaan niin saa keskeyttää ja voi olla, että juttu jää pikkusen kesken riippuen siitä, kuinka ankarat aikapaineet meillä tässä nyt syntyy. Siis Suomessa niin tilanne on, jos mä tätä mun esityksen sisältöä, niin ihan lyhyesti ensin kerron vähän, että mistä asioista on sitten jutella, niin ensin on siis tämä tavallaan niin kuin yleinen lähtökohta siitä juuri, että millä tavalla niin Suomessa käytännössä näitä vaikeasti työllistyviä, osatyökykyisiä, vajaatyökykyisiä pidetään työvoiman työelämän ulkopuolella, mikä merkitys sillä on, mitä kustannuksia siitä on koko yhteiskunnalle ja jonkun verran siinä sitten
tuohon SATA-komitean työskentelyyn liittyenkin, niin avaan tätä mahdollistavan sosiaalipolitiikan näkökulmaa. Sitten mä haen tähän ratkaisun aineksia. Tässä on 3 palikkaa, joita mä pyörittelen. Ensinnäkin työntekijänäkökulmasta, miten sinne sitten syntyy sitä yrittämisen ja lähtemisen halua työelämään. Ja sitten työpaikat, mistä syntyy työpaikkoja, mitä tarvitaan. Nämä on kaikki asioita, joissa ei ole semmoisia hokkuspokkusjuttuja, vaan nämä vaatii ankaraa painimista näiden ongelmien osalta, mutta mä esitän myös tässä sitten liittyen noihin työllistymis- ja aktivointisuunnitelmiin niin tämmöisen vision eli tavoitteen, että myös semmoinen tosiasia politiikassa, että se on kompromisseja, mikään ei tapahdu nopeasti. Politiikka, se on kuin hidastettua filmiä kattois. Se on äärettömän hidasta ennen kuin saadaan asioita menemään eteenpäin. Mutta että pitää olla tavoitteita, pitää olla visioita. Nyt mä en puhu tästä Suomesta paratiisia näin, vaan siis konkreettisia asioita, että minkälaisia asioita voitaisiin lähteä eteenpäin viemään, mitä olisi niitä tavallaan malleja ja tavoitteita ja asioita, joita pitäisi koota yhteen, mikä tuossa lopussa mä koitan sitten saada tätä pakettiin näitä kolmea teemaa. Esitän sellaisen asian kuin mahdollistavan työllistymissopimuksen idean. Ja tästä, jos nukahdatte välillä puheeni keskelle, niin mä sanon semmoisen yhden asian, mikä olisi mun mielestä siis tärkeä pointti tässä asiassa, on se, että me yritetään muodostaa sinne työelämään pääsyyn, osa-aikatyön vastaanottamiseen, väliaikaisten tilapäisten töiden, pätkätöiden vastaanottamiseen pyrittäisiin muodostaa niitä kannusteita ja sillä tavalla muodostaa sellainen tilanne, että ihminen saa sen perusturvan, työmarkkinatuen, mutta jos hän tekee tämmöisen työllistymissopimuksen, niin hän saisi sen lisäksi pitää ne ansiotulonsa, mitkä hän saa, ja eräitä muita asioita. Eli rakennetaan, meillä on niin niukka ja tiukka meidän tämä perusturva, että meillä olisi mahdollisuus rakentaa tähän kannustavia, laajassa merkityksessä kannustavia elementtejä meidän tähän sosiaaliturvaan, turvan alimmille portaille, mistä nyt puhutaan. Mä luen teille pienen pätkän yhtä kirjoitusta sen takia, että päästään vähän kartalle, että mistä se nyt puhuukaan tämä asiantuntija, että ollaan todellisuudessa kiinni jollain lailla. Eli Aamulehdessä oli jokin aika sitten niin tämmöinen nimimerkki Työtön yksinhuoltaja -kirjoitus, ja hän kirjoitti tällä tavalla: Kelan päätökset ovat ihmeelliset. Tein 3 lyhyttä sijaisuutta marraskuun aikana. Sijaisuudet olivat 5, 4 ja 2 päivän pituisia. Ei edes yhteen putkeen, vaan välissä oli työttömyyspäiviä. Kelasta tuli välittömästi ilmoitus, että asumistukeni lopetetaan ja joudun vielä maksamaan viimeisimmän takaisin. Mitäs tämä nyt sitten on? Näinkö Kela rankaisee, jos otan lyhyttä työtä vastaan? Ja mitähän omaa lakia siellä oikein sovelletaan? Eli yritys mennä työhön ja lisätä näitä ansiotuloja on tehty melko vaikeaksi. Ja tämä ei ole mikään yksittäistapaus, vaan näitä on satoja ja tuhansia vastaavia tilanteita, joissa se, miten meidän sosiaaliturva toimii, tuntuu siltä, että lyödään kynsille sitä työtöntä. Siis se efekti on se vaikutus on se. Toinen tapaus, yliopistollisen loppututkinnon tietotekniikan alalta, kuinkas muuten suorittanut arviolta 35-vuotias nainen lähestyi minua
eräässä tamperelaisessa vaalitilaisuudessa tässä hiljattain ja kertoi, että ei saa ansiosidonnaista päivärahaa, koska ei ole valmistumisensa jälkeen ollut riittävän pitkässä työsuhteessa. On ollut myös välillä sairaana, mutta tekee silloin tällöin oman alansa työkeikkoja. Näiden meidän nykyisten sääntöjen mukaisesti hänen jokainen osa-aikaisella työllä ansaitsemansa euro pienentää 50 sentillä noin 550 euron työmarkkinatukea. Ansiotulo johtaa myös asumistuen alentamiseen. Verojen ja tukien pienentämisen jälkeen ansaitusta eurosta jää jäljelle ehkä 25 senttiä. Taloudellinen kannuste työntekoon on aika vähäinen. Sitten se byrokratia. Joku ehkä muistaa, mulle on tämän joku kertonut, joka paremmin tietää, niin ennen rakennustyömies sai lomautuspäiviltä automaattisesti työttömyyskorvauksen. Vuosittain oli muutamien päivien karenssi. Korvaus työttömistä päivistä tuli kuin manulle illallinen, ilman nykyistä byrokratiaa. Nyt työtöntä pidetään kuin hullua jännityksessä sen suhteen, että mistä raha tulee ja paljonko. Esimerkiksi työnteon välittömästi laukaiseva asumistuen perintäpäätös tuntuu aika pahalta. No niin, siis meidän suomalaista systeemiä voidaan tietysti vertailla tähän vähän niin kuin katsella sivuillekin, miten muualla, miten meillä asiat tapahtuu, niin aika yleisesti arvioidaan, ja se näkyy myös meidän tässä työttömyysasteessa, arvioidaan, että Suomessa on näitä vaikeasti työllistyviä osatyökykyisiä ja vajaatyökykyisiä kohdeltu sillä tavalla, että heidän on erittäin vaikeaa päästä ollenkaan työhön. Eli on sellainen asetelma, että tämä just tämä on-off, että joko sä oot kokonaan töissä tai sitten sä et ole ollenkaan työelämässä. Eli tämmöinen jäykkyys, joka liittyy meidän ansiotulojen ja tulonsiirtojen yhdistämisen kankeuteen Suomessa. Eli tämä on selvästi semmoinen ongelma, ja tähän on esimerkiksi työttömien nämä valtakunnallisten järjestöjen ihmiset kiinnittänyt huomiota meidän tilanteessa. No tietenkin niin, tässä pitää muistaa tämä iso kuva koko ajan, että mistä nyt me puhutaan, onko tämä tärkeää, millä tavalla tämä on tärkeää. Ja tämä tulee tietysti sitten toista kautta myös esille, että mistä niitä työpaikkoja tulee. Ja työpaikkoja syntyy, niin kuin tänään meille todisti, ja niitä pysyy, niin siellä yrittäjyystoiminnassa, yrittäjien toiminnan kautta, sitten meidän suomalainen liiketoiminta, myös isot yritykset, suomalaisen tuotantoelämän toimivuus ja tämä iso kuva, sehän on se, josta vaalityömies Matti Putkonen tänään kertoo, suomalainen työ ensin. Se on se niin kuin selkäranka ja nämä puitteet, jotka sitten tekee mahdolliseksi tämän sosiaaliturvan ja näin edelleen. Mutta me ollaan myös sellaisessa tilanteessa, että kaikki kivet on käännettävä. Eli millä tavalla sitä työllisyysastetta saadaan korotettua, nostettua, niin siinä pitää tosiaan kiinnittää huomiota sitten